Huhhuh. Ah, se olikin... Joo, joo. Se olikin nappi. Sitten ehtimään, että oliko täällä... Kadmen. Jossakin ehkä... Korkkaamattomia. Todennäköisesti on. Ainakin siellä, missä oli näitä robotteja, koska sinne ei ole kaikki päässyt. Siellä on mulla. Hyvin paljon täällä on kyllä näitä tyhjiä jätetty lojumaan. God damn it. Sounds good. Niin, hetkinen, kävinkö mä tämän läpi? Kävin. Täällä oli tämä, missä oli robotteja, niin kuin täälläkin tyhjiä, näin nyt sano. Really? Onko täälläkin tyhjennetty? Oli ihan varma, kun täällä oli kuitenkin robotteja. Olihan täällä täysiäkin. Robotteja, että täällä olisi niin onnistuttu puolustamaan. Sieltä vaan ehtimään näistä. Ruvetaan ryypiskelleen just tässä. That's how it goes. Sitten kaikki muut voi jään dumpata johonkin. Oikeastaan ihan samaan mihin. Tännekin on laitettu. Me täällä bottle caps on. Nice. Oho, ei pysty hyppään. Onko toolboxissakin? Ai sentti. Tai tännekin. Please? No? Okei, siellä on missä. And start drinking! Holy shit. Joo, sitä saa kyllä muutamankin kerran varmasti tehdä. Oi. Täältä huoneesta nyt ei hirveen kiire olekaan mihinkään, niin ei haittaa, jos vähän kuljetaan hittaan. Jaksaksä hypäät? Niin sä et jaksa myöskään hypäätä, kun on over encumbered. Makes sense. Mikä on ihan järkeen tämäkin. Se on Lisse. Onko täällä Lisse? Ei. Onko täällä mitään? Ei näköjään mitään, okei. Okay. Kaksi pullua ehkä vielä hörpätään tässä tämän palan aikana. Ei enempää, ei liikkaa. Oliko ne tyhjiä? Oli, mutta otetaan nyt kuitenkin näköjään. Shit, mate. Noo. Tässä on vaiheessa vaikka tyhjent. Misk. Items. Misk. Pytti. Käpsejä muut on 4 vasta ja 50, kun se oli, että tarvitti. God damn. Hetkinen. Empty Sunset Sarsborilla. No, ei terve meno. Hirviäkas. Nice. Please, tyhjä. Eikä. Vittu. Tyhjä. Papapapapa. Kaikki hajuaa. Oh my goodness. Tulee kiiret sekaa tai nyt menee sekaa sinne. Please, stay put. What does this button do? Come on. Mä tässä tehdä mitään, ei. Buunikin kahtetaanko se ihan tosissaan? Mä sit jää tänne niinku pariksi tuntia juopattelee suurin piirtein, koska eihän muuta yhtäkkiä kaikkia kurkkuun voi kaata. Vai voiko? What are your thoughts?
Vitsi, jos saisi ottaa niin kuin tyyli jotakin julisteita itselle ja niitä hyödyntää jossakin. No, jossakin. Muokata vaikka tota niin omaa semmoista kotia tälle hahmolle tai vastaava. Okei, mutta kun me saatiin. 65. Otetaan F5 tässä vaiheessa vielä. Elävä koodailla, perran. Äärinappi. Goddammit. Sitä koodin. Koodin faka. Muutama. Herra jästäs. Tuli lottrattu. Misk. Kymmenen. Aika hyvin. Jos 50 tarvii, niin yksi viidesosa jo hommattu. I do like that. Mikäli ei tullut enemmän tuossa matkan varrella. Joo, 10. Ei huono. Ei yhtään huono aloitus. Ja sitten sitä mukaan, kun tulee lisää, niin... Sitten kahtoo, että miten hyvä tuuri on. Mutta tämän enempää mä en tänne jää pyörimään, vaikka täällä saattaisi ollakin lisää jossakin. It's all good. Eikö täällä oli nämä? Voi ei, onko näissä? Hyviä. Jos jossakin olisi vaikka yksi, vielä yksi hirviä fiksaatio, pakko saada sen, että se olisi parilla. Mitä? Yes, Vestas. I will drink, Vestas. I will drink. Yes. Hop. Onneksi ei voi tulla addiktiota. Tyhjää täällä kaikki, kun elääkin. Yksi edes. Edes yksi. No varmaan, kun mä vahingossa muutaman kerran ottanutkin nuo tyhjät itselle. Se on taas dumput. Todennäköisesti saa. Goddammit. Joo, mä oon näköjään niitä tyhjiä ottanut itselle. Oh my goodness, what did I do? Poistuu. Pitää painaa E-tä eikä tuota, että ottaa kaikki. Upsi. Minä luulen, että minä olen paljon juonut näitä. Mitä mä tolkan tyyliin. Didi! Sori. Sä ikään nyt saat. Mikään sitä luoteta, että nää on tyhjiä. Look at average, okei. Okay. Tää avasta. Kohta pitääkin vasta. Hoodie helppuksessa, mutta eiköhän tämä saa vielä auki. Niin ja myös... Eikö tuolta. F5. Just in case. Let's go. Hello. Clothing. ENG loppunen kai. Tai... Mikä on se? Study. Todennäköisesti ENG loppunen. Sleepy. Nyt on testattava warning, lockout imminent, scheming. Please contact an administrator, joo.
onko se nyt pysyvästi? Muistanko mä tämän oikein? Eikö se olekin nyt tota niin... pysyvästi. Joo, kyllä pitäisi olla. Tässä ei ollut semmoista vaihtoehtoa, että pystyn loputtomasti yrittää uudestaan. Niin kuin nelosessa on. Mitä sen takia? Ihan hyvä tallentaa. Return. Okei, 4/8. Recorded. Okei. Okay. Rest. Okei, okay, ei ole. Hakkerointi vähän se aikaa kamoon. Niin tässä tota niin... Miksi ensimmäistä kertaa tämä nähdään? En ole varma. Varma tätä voidaan selittää. Pitää ehtiä tämmösiä sulukeita. Jos siinä on sana välissä, niin se ei muistaakseni toiminut, mutta kaksi tämmöstä samanlaista. Samalla rivillä. Ihan sama mitä muuta härpäkettä on välissä, niin kuin tossa. Niin sitten saa joko uusia yrityksiä, tai sitten se ottaa vääriä vastauksia pois. Dead. Resident entry on näitä 2/8, mutta recorded oli 4/8. Okei. Okay. Repelled. Repelled. Sehän se. Mitäs sä mulle kerrot? Single-handedly running all of our distribution in the Vegas area now. Finish this later. Mikä juttu? No, täällä me päästäänkin pois. 10. 10 tähteä. Ja papukaija merkki. Oh, hello. Täälläkin kauan on tyhjiä. Ei, oli täällä yksilötty juna, tai ei ollut jakso. Ei ollut jaksanut kantaa. Oh. Ai, siellä oli. Muutama lisää kuitenkin. Ihan vaan pari. Tänäkin voi auttaa. Oi. Joo, se menee tätä olla. Jep. Siinäpä ne näköjään on tältä erään nämä meidän... Mahdollisuudet hankkia drinksyä. Oh shit. Hauskan näköinen kyllä teidän muut. Sons of Sarsboro. Damn straight. Joo, meikäläinen pitää pikkutauon. Täytyy kävästä hotelli helpotuksessa, joten BRB. No niin. Hopla. Pahoittelen, jos kuuluu jotakin. Näköjään tuolinnaksausta. Jotakin tyyliin kolinaa, ryminää ynnä muuta ulkoa. Pakko oli avata ikkuna, huomasi, että täällä tuoksuu aika paljon tota, niin let's play. Tuoksuu ihan striimaajalta. Hyvä aika avata vähän se jo ikkuna. Niin, sitten.
nyt meillä on toi Festus aloiteltuna, niin seuraavana niin kahtua, mitä muuta tässä ympärillä oli. Mä kahtoin, että mä en saa sanoa tää minun questiapulaiseni, että tossa olisi suht lähellä vaultti. Ehkäpä tsekataan se. World map. Se on lähellä ja lähellä, mutta tuolla alueella suurin piirtein. Pitää verrata. Joo, pauttiarallaa tuolla. Place marker, suurin piirtein. Tietää vähän se, että mihin suuntaan lähtee ehtimään. No tuo. Joku on meille vihaa. Tosin meillä olisi myöskin ne kaikki päät nyt tallessa kukkia myöten, koska sehän tuossa myöskin yhdesti meille auko päätä. Huono. Se on myöskin hoidettuna. Niin käytännössä ne voisi myös ottaa ja käydä palauttaa, mutta en mä vielä. Lähden etsimään sitä vauhtia ainakin seuraavaksi. Ja samalla kun matkustelee ja tappelee, ja sitä välillä tallentaa. Matkustelee ja tappelee, niin pitää ehtiä myöskin, että löytyisikö joku Eppinin questi, mitä haluaisin alkaa seuraavana tekemään ja palautella mieleen. Mullahan oli Dynamite. Take him out. Take this. Opla. Mene kauas. Moi kyllä. Ai että niin. Mikä sulla on? Kotroike. Perse eikä tilattuja toimi. You can't karma. People like me when I kill them. Okay. Minulla oli jotakin laserassa, tai mitä teillä on? Plasma rifle, I do love me some plasma rifle, ne on aika kovia nimittäin. Me likes. Hyvin siistejä asseita. Ehdottomasti otan talteen. Nähä. Steel disassembled weapon shipment. What the fuck? Sitä ei saatu. Mutta tuommoinen mahdollisuus on näitä nuhi eppiseen asseeseen. Totta hitos. Testauksen, koska tää on siistin näköinen asia. I like this. Tää on hyvin hienon näköinen. Oh yeah. Makee kuin mikä. Mä oon aina tykän. Ihan aina. Ja päivääkään mennä tämmöstä tykänä. Spare parts. Hello. Kuka on suuttunut ja miksi? Täällä niitten joku beissi täällä kenties. Siellä näkyy jotakut. Otan vielä yksi. Ei haittaa. Data. Radio Bain. Sierra Madre. Ei, Radio New Vegas. Happy Trails. Howdy. My name is Jed Masterson. Happy Trails. And I'm a caravan boss for the Happy Trails Caravan Company. If you're hearing this, I have a job offer for you. Happy Trails is organizing an expedition north into Utah, off the Long 15, and we need people. We're looking for caravan guards, prospectors, couriers. If you're used to humping it across the waste, straight toward trouble, we want you. If you got a pit boy, we definitely want you. Okay. On the other hand, if you're a greenhorn or a city slicker spinning tales about your skills, you can kindly go hang. If we like your gumption, we'll pay you square and treat you fair. Find me, Jed Masterson, at the Northern Passage if you're interested. Luck to you. Howdy. Okay. My name is Jed Masterson, and I'm a caravan. Mojave Music.
Mä tahtoo, kuka täällä on vihainen miksi. Kunhan ei ole joku Red Clavien lauma tuolla, niin kaikki on hyvin. Oh, hyvä. God, ne kovia olivat, mutta... Joo. Otetaan näiltä tavarat pois. Ehkä niistä saa joku hyvän massimäärän. Sillä mitään. Tähän ei oo paljon. Well, fuck. Tähän on ainakin. Mikähän tässä on? Brewers Beer Bootleg. Okei. Bootleg on luvattu. Tehty. Oi kamala, mikä on läpi kaikki sitä kaveri. Noin. That's how it ends. Saattaa niiltä mehu pihalla, kyllä se loppuu. Joo, issa. Oh my god, jos sun ihmisi. Uff. Täällä on ainakin ihan perusti näitä kärpäsen pesi. Tai kasanurin pesi, siis kärpäs. Aivan perusti niitä kyllä on täällä muutenkin. What the world? Siellähän teitä lisää pörrää. Käydään pyörähtämään tuolla sisällä, mutta kun tänne kerran tultiin. Sitä mukka kuusia alueelta löytyy, niin sama käy heti kahtomassa. Ei ainakaan unehdu. Oh god, what happened? What happened? Teille ei päätä siihen, mä olin tekemäkin pieni. Bottle caps. Sillä ei ole info. What happened? Okei. Okay. Jettiä, yes, capsi. Empty. Whisky. Scotch. Beer. Aika mitä herkkuu. Wonderful. Okei. Okay. Kyllä ainakin vähän se saa ihan massia näistä, tota niin, mitä se ei ole jaksanut juoda. Se on kyllä. Goddammit. Ooo, siellä oli. Siinä oli joku ampa. Avain mihin? Missäkin tuo? Tupakkia joo, mennä tässä ja sigaret spii. Joku on overkampa, no on. Tuli tyhjä. Mitä oli tätä niistä? Boom! What the? Take wood shipper. Käyttö se sen. No idea, sulla on mahtavaa. Fine by me. Fine by me. Sä oot täältä kuule. No.
Laittakaa nuutissa, niin mä puutan kohta. Tuo. Tuo. Onnenliivu, tappa tuo. Tappa liivu. Annan päivän sulle näköjään nyt sitten kuitenkin on isä. Se on vähän se mittä vielä. Lottery. Scotch. Sanoin, että mä vahingossa menin niitä käyttämään, koska sitten harmittaa. En todellakaan halua niitä vielä täällä käyttää, niin pitäisi keksiä joku paikka, mihin mä voin laittaa ne äkkiä talteen. Bootlegger cellar key. Hello. Hei, voit tutkia explosives. Mä oon tän. Bobbypin panoksia ihan oikeesti. Niin ja se tarvii edellisen 52. Packstrover outfit, okei. Semmonen hordaaminen koko ajan käynnissä. Sun pitää malttaa mielessä, että ei, sä et tarvi kaikki. Sä et vaan tarvi kaikkea, kun tommoset mitkä voi myyä tietysti. Et sä et todellakaan tarvitse kaikkia tässä vaiheessa ennen. Lock it hard, herras. Sano mä sitä auki, sillä ei. Avain avasi ainoastaan tuo oven, mutta ei tuot. Onko mä muuten rillannut nuo? Sunset Sarsperilla se kyllä kelee. Oi, ja lyssää. Sitä hörppiä. Enpä ois kyllä arvonnut, että muistakin tulee semmonen hirviä pakkomieli ja semmonen artikkeli, että niitä on pakko kerätä ja lisää sai. Big Book of Science! Help me science! Hell yeah! Strategic nuclear moves. And God said, let them have beer. I'm man digging it down, let them have beer, boy. Okei. Täältä pystyy vaan käytännössä hakkeen ton Big Book of Science. Oh, oli täällä alvaakin näköjään. Well, hot damn. Tätä lappa täältä tätä. Beer. Have some beer. Tuu viikolla. Ei haittaa. Void passage sisällä. Harrasta. Avaanko se tämä? Kyllä. Mitä siellä oli? Kun menen äkkiä kohta. Ei. Pitää nyt spämmiä. Tuo ehkä. Missä launcher siellä ainakin oli? Okei. Okay. Right. Selvä homma. Kun se liian äkkiä otin kaiken. Saat kuule täältä itelle sun tyki. Eikä silleen sovi. Yeah, that's good. Tämmönen. Siis tää oli käytännössä, että tuli hakemaan luuttia. Ei tähän oikeastaan mitään muuta näköjään ollut. Kelepaa Big Book of Science, kelepaa aina. All right. I see.
Sitten voi lähteä jatkamaan matkaa ja ehtiä sitä meidän markkeria, minkä mä laitan. Tää on hyvä laittaa. Niinku... tuonne suuntaan, okei. Mikä se justi sen uutten parana kärpästen jälkeen? En ihmettele vaikka olisi, että se on semmosia haasteita laitettu, niin kun sä pääset sinne paikan päälle. Otetaan se leivää quicksavea myöskin, koska ollaan ihan hyvässä tilanteessa. Ai että tästä nauttii niin 110%. Se on ihan... Nami nam nam, sanoisin kautta. Right. Herra jäkotteisuus! Goddamn kotteisuus! Come on! Yhdessä mulla. Shoot! Voi nyt pitää käydä hiilaksi. I would like to... kolme tommosta. Ja sitten mä vaihan tuon. Burn in hell! Mä siltikin olin melko kovin. Otetaan muutama lisää. Mikäs? Quick fix! Much better. Anna niitä. God damn it, oli tehäkää sitä porukkaa. Ei liikaa spammita tavaraa kuitenkaan pukkaa. Koska on vaan tietty määrä mitä jaksaa kantaa. Holy fuck. Oikein pisti minut kylmäksi. Ja vielä lisää kyllä. Oh, give me the bullshit. Uus löpötankki. Aika monta sai hengiltä, niin kyllä uskaltaa jo tallentaa. Oi kamala. Boom, kyllä. Boom! Don't give up, man! Don't give up, man! On se ylös. Boom, herää. Herää, pahvi. Vieläkö joku tästä hengittää? Ei, sitähän minäkin. Tuli hyvää käyttäviä tämä. Tämä tyki. Boom, get up. No niin, huomioon. Piet. They almost got me. Missä on Iidi? Siellä on Iidi. No worries. No worries. Lähes kyllä se tästä. Homma lähtee yli käyntiin. Varmasti lisää niitä. Nattia. Hän käy vähän liiväkin. No ihan varmaan lisää näitä perhana. Ydököitä. Ydökää eläimiä.fi. Jep. Ah, damn, teitä on täällä paljon. Tää ei oo enää kauan. Ihan vitu viimeinen pesäkin. Take this! Yli! Aika malleen teki. Hyvä. God damn! Ajoin! Mega! Holy fuck, täkkiä. Okei. Okay. Good. Tuli kyllä vielä. Ja puun on taas siellä. Puun taas. Big Iron. Pari tommoista kyllä se siitä. Tuli leveli sittenkin. Surprise. 15 pomsia ei meitä ole johonkin käytettäväksi. Ja...
Sitä lockpickia on nyt niin monesti haaveillut, että nyt mä laitan jo tuolle, että se on 50. Pystyy sitäkin käyttämään, koska 50 oli se raja. Ja sitten vaikka... Nyt mä näitäkin välillä tykkään käyttää, mutta näitä tekee jo muutenkin niin paljon. Joten pistetään ehkä speechiin. Ei se paljon, mutta se on vähän eteenpäin. Joo, tuliko perkki? Tuli. Uusi. Night person. Nerd rage. On niin hauska. Pushed around long enough. With the nerd rage perk, your strength is raised to 10 and your gain 15 damage threshold whenever your health drops to 20 or below. Yeah. Additional experience level complete with all the advances that brings. Really? Wow, okay. Experience of something with all this. Ehkä mä säästelen tuota sitten, jos tarvitsette. Yhdessä. Big iron on his hip. One bit. Toughness, en mä tiedä sitä, että tarvitsee. Gunslinger. It was 20 past 11 when they walked out in the street. Folks were watching from the windows, everybody held their breath. En tiedä mihin laittaisi. Mä tiedän kyllä, että mä todellakin haluan sen. Se haastattu edes on. Välttämättä vielä pitkään aikaa mä haluan saada se. And the swiftness of the ranger is still talked about. Stranger, mysterious stranger. Sano ranger tai laula. Siitä musta mieleen, että mysterious stranger. And the ranger's aim was deadly with the requires 10 ja luck 6. Aivan. Pärrää, no niin just. Elikkä se olisi käytännössä seuraavalla kerralla, jos mä saisin luck tarpeeksi korkeaksi. Mä laitan sen tonne. Done. Ja se menee luck, meillä on 3. Justis. No sitä ei enää, sitä ei kyllä pakita. Mua pikkuhiljaa se sieltä nousee. Done. Ei se mitään. Jossain missä kuitenkin tämä on hyvä. Ah, terve Bull. Idi, moi, jatketaan. Moi. No muuta mä mitä? Bull. Just in back. So, this is how it ends. No. Hang in there, mate. Don't give up. Never give up. Joka nyt on. Pitäis olla vähän parempi. Mikä sulla on tilanne? Sulla on ihan hyvä. Mitä? No F5. Steampackia voi käyttää ainakin buuneja, jos ei muuta. Mä en niitä itse tarvitse. Ei ole niitä. Incoming! Jos mä tarvitsen jonkun, minkä mä heitän, niin mä pullisään nyt vihti tuulta. Heitetään dynamite. Mikä mulla on osumaprosentti? Mulla on listellä. Mikä mulla on osumaprosentti? Ei ole. Se on semmoista. Ei ole osumaprosentti, olet niin huono. Eikä kuo! Oh, Franzi! Eat this! Just eat it! Ah, kuo on hyvä! Oh, eat it!
No niin, pitää. Okei. Okay. On se ihan usein mitään. Buun, kaikki joku. Joka raja tollas. Hyvä. Ah, oh, minä en ole kuullut. Quick fix. Missä olet? Walt. Kiäf, mitä on, kun tuolla on tökkisi. Tökkä yhtä. It's a scene. Onks se täällä? Kodippi. Jossain täällä alueellakin. Lähellä asutuksia käytännössä, niin ihan looginen. Vault? Down here? No? Yes? No, maybe? Ei kyllä näe. Nyt pitää verrata, että mä löydän tuon joku päivä. Show me! Niin se on käytännössä tuossa, missä mulla on markkeri, okei. Lopupä, väärin. Mutta loadi, me oltiin tuolla ylhäällä sivusopivasta. Se on niinku tänne suuntaan, mihin mä oon merkannut ton markkeri. Aika tarkasti. Mielellään sen ainakin vielä jos löytäs. Se riittää, ei välttämättä tarvi lähteä tekemään tällä iltaa sitä, mutta kunhan löytäs. Se on semmosen hyvän cliffhangerin. Todennäköisesti jaksojen välillä käy vähän se tavaroita myymässä ylimääräisiä pois. Jossain tuolla. Oh my goodness, what happened here? Tää hittoa täällä on tapahtunut. Combat Armor Reinforced Mark 2. Oh. Fixing things. Future weapons today color. Mitä hittoa? Aivan hermosesti kaikki. Jack fucking pot. Robocoppi. Damn, mitä hittoa? Really fucking nice. Boon, saat uusia juttuja, sä tulet käyttöön, jos haluat. Damn. Damn, mitä hittoa? Aika kovaa, jos minulta kysyt. Tää on vaikka nuo. Ja nuo tältä. Joo. Joo, sä oot tilannetta. Puhun tämä jo. Tämä on ihan sinun staili. Ei mitään, no judge, no judge. Tää on mitään jumalaisia. Joku
kuin Robocop-armoja suurin piirtein tuli tätä nyt vasta. Eeppisen näköinen. Oh hell yeah. Se kannattaa kyllä mega energy. Oh yeah, oh yeah. Tyytyväinen, että lähdin tänne seikkailemaan. F-vitoista sekunniksi. Damn! Päästäänkö me tähän? Ei päästä sinne. Missä olet, Walt? Mulla on niin sen löytää, ennen kuin mä tältä päivää lopetan. Saattaa olla muuta, että tätä armoria käytetään aika pitkään, koska ei kovinkaan helposti löydy yhtä eeppisen näköistä ja noinkin kovasta statsista. Olisiko tuolla kenties? Please. Niin luck. Lucky, lucky. Oikeasti kuljettava reitti, jos se täällä olisi, että ei sinällään käy loogisesti järki. Ei se tuolla. Tuolla näkyy tuota viherkasvillisuutta. Oliko tämä justiinsa se vauhti? Heti menee semmoset pienet kylmän varrat, koska jos tämä on niin se vauhti, mikä on ylikasvanut. Voi kyllä se siltä näyttää, että se on just se vauhti, ja tuo on ihan hitoon karmi. Ei yhtään haittaa, että meillä on tämmönen Robocop. Damn, let's go. Joo, jos se tämä on justiinsa se kaksi kakoon, se ylikasvan. Damn. Mä en tänne kyllä vielä nousi. Stay out. Huh. Find Vault 22. Jep, sehän se. Damn. Meillä on ainakin tiedossa, että mitä me voidaan jossain vaiheessa alkaa tekemään. Damn right. Tai muuta tässä lähetti yleensä ollut suurin piirtein. Niin Jacobstown, niin joo. Niin joo. Onko tässä vaikka kuinka ja paljon kaiken näköistä tekemistä, mutta haluan laittaa ja eeppisellä Robocop-varustolla voi jättää komisen näköinen. Tähän laitetaan nyt Fallout New Vegas tykitteleminen pausille. Kyllähän tästä aika hyvin. 3 tuntia tuli täyteen. Pienet leikkaamiset sinne tänne, mutta ei se ole justiinsa aika mukavan kokoinen sessio. Pakko myötä, vähän se meni eksymistä, oli ihan havaittavissa, mutta se on osana tätä. Ei sitä mihinkään pääse. Se on osana tätä hienoa kokemusta. Jep, tähän tosiaan New Vegas tykitteleminen pausille ja seuraavassa streamissa sitten jatketaan, milloin se ikinä onkaan. Oikein hauskaa oli jälleen kerran. Ei sinä sen kummempi ähtänyt nähdään runkiitteen. Kiitoksia oikein paljon seurasta. Over and out.